Moikka. Voinko mä tulla teille yökylään? Joo, se viikko oli rajana. Mennään mun huoneeseen. No voinko mä käydä hakemaan mun kamat? No tietenkin. Mä tuun teille kohta. Mä käyn pakkaa matkalaukun. Joo. I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now Mun you're in. matkalaukku kumminkin. No, hyvä. Viikoksi se riittää ainakin. No, Niin, mä voin panna sen muuten tänne nurkkaukseen. okei. Ovikello taas soida, mä avaan. Ai mä? Niin, sä voit touhuta täällä mun huoneessa sen. Hei! Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glass